tämä on oikeastaan ensimmäinen tämmöinen kuudelle rekisteröity matkailuauto, joka on tämmöinen puoliintegroitu. Eli näitähän on ollut alkkoavia autoina aikaisemmin, mutta tämä on oikeasti puoliintegroitu auto, jota on silloin kivempi ajaa. Se on paremman näköinen, siinä on pienempi polttoainekulutus ja silti ollaan saatu tosi hyvät tilat sisälle kuudella. Puoliintegroitu on auto, jossa tämä kori on rakennettu ikään kuin tämän ohjaamon jatkeeksi. No just tämmöinen innovaatio, missä myöskin nämä sekä tilat että paino sopii siihen, että sen saa kuudelle rekisteröityä, niin se ei ole niin helppo tehdä ja se on niin kuin haastava kombinaatio saada se todella kuudelle. Sen takia tämä ollaan ylpeitä tästä hobby-innovaatiosta. Onhan perheitäkin, joissa on 4 lasta tai sitten on 3 lasta ja haluaa kaverin mukaan tai isoäidin mukaan. Kyllä semmoinen, niin kuin selkeästi semmoinen tarve on markkinoilla olemassa, että isojakin perheitä on. Ja sitten toinen todella tärkeä kohderyhmä on vuokraamot. Että vuokrata halutaan usein 6 hengen autoja, ne on tähän asti aina ollut alkkoavia autoja. Että tämmöinen on näppärämpi ja kivemmän oloinen monen mielestä. Siinä on ehkä se, että pohjaratkaisu on ajateltu vähän uudella tavalla. Ja joskus se menee vaan niin, että joku nyt ei ole juuri tätä kombua ajatellut aikaisemmin. Ja sitten nykyään, kun nämä on varsin toimivat, nämä alaslaskettavat ylävuoteet, niin semmoisen kombinaatio kerrosvuoteisiin, niin sellaista nyt muut eivät ole tehneet. No, nämä meni niin, että tämä on niin suosittu malli, että tämä 20-vuosimalli on sinänsä myyty loppuun, mutta onneksi kauppias, ainakin Touring Carsille, on autoja tulossa. Ja sitten kesällä uskomme, että 21-mallia heti tehdään lisää.